Joo, Riikka Ikonen Votechista, toimin täällä asiakkuusjohtajana ja mulla on tässä vieraana. Tervehdys, Vesa Rasinaho, Castren Snellmanin Corporate Governance-tiimissä toimin asianajajana. Olen erikoistunut osakeyhtiölakiin liittyviin kysymyksiin ja tänään puhutaan yhtiökokouksista, joita olen ollut vetämässä ja valmistelemassa ja valmistelemassa niitä koskevaa lainsäädäntöä yli 20 vuoden ajan. Osakeyhtiö- ja yhdistyslaki muuttui 1.7. Mikä on lakimuutoksen keskeinen tavoite? Osakeyhtiölakia tosiaan muutettiin tarkoituksena aiempaa paremmin mahdollistaa modernit etäosallistumiskeinot yhtiökokouksiin kaikenlaisissa yhtiöissä, myös muissa yhteisöissä, yhdistyksissä, osuuskunnissa, asunto-osakeyhtiöissä. Tämä jakautuu oikeastaan kahteen niin kuin pääkategoriaan siihen, että mahdollistetaan niin sanottu hybridikokous, eli perinteisten fyysisen kokouksen ohella mahdollistetaan etäosallistuminen tietoliikenneyhteyden kautta ja sitten puhdas etäkokous, jossa siis ei järjestetä perinteistä kokousta lainkaan, vaan kaikki osallistujat osallistuvat tietotekniikan eli internetin välityksellä. Eli mitä tämä lakimuutos nyt sitten tarkoittaa suomalaisille organisaatioille? Mikä siinä oleellisesti muuttui? Siinä muuttui se, että ennen koronaa meillä ei ollut niin kuin tämmöinen puhdas etäkokous käytännössä mahdollinen lainkaan. Sitten koronan jälkeen säädettiin niin sanottu väliaikainen laki, jolla tilapäisesti mahdollistettiin etäkokoukset ainoastaan pörssiyhtiöissä. Ja tämä nyt niin kuin tavallaan tämä etäkokouksen pitämismahdollisuus on niin kuin nyt tullut pysyvänä ja se on vähän erilainen kuin mitä se oli korona-aikana tai väliaikaisen lain alla. Ja sitten myöskin helpotetaan näiden hybridikokousten pitämistä verrattuna aikaisempaan. Ja tämä tosiaan nyt on laajentunut tuosta väliaikaisesta laista, joka koski käytännössä vain pörssiyhtiötä, niin kaikenlaisiin osakeyhtiöihin, eli myös yksityisiin yhtiöihin, asunto-osakeyhtiöihin, jotka voivat aikaisempaa helpommin järjestää näitä etä- ja hybridikokouksia. Miten sanoisit vielä, että tämmöisiä, niin kuin, mitä konkreettisia muutoksia se lakimuutos edellyttää nyt sitten näiltä kaikenlaisilta organisaatioilta liittyen etä- ja hybridikokouksiin? Joo. Eli hybridikokoukset lähtökohtaisesti voidaan pitää hallituksen päätöksillä. Se ei niin kuin välttämättä vaadi mitään niin kuin erityisvalmistelua, jos halutaan jatkossa pitää hybridikokouksia, eli tuoda perinteisen kokouksen rinnalle etäosallistumismahdollisuuksia. Sen sijaan, jos halutaan siirtyä puhtaaseen etäkokoukseen, eli järjestää kokouksia ilman fyysistä kokouspaikkaa, niin se lähtökohtaisesti edellyttää yhtiöjärjestyksen tai sääntöjen muuttamista riippuen tästä yhteisön muodosta. Ja sitten toki voidaan niin kuin esimerkiksi velvoittaa pitämään hybridikokous, ja se vaatii myös sitten muutoksen, jos tavallaan pakotetaan, että muuten se on niin kuin vapaaehtoista, jos ei tehdä mitään, niin silloin se on niin kuin hallituksen varassa päättää, kuinka niin kuin näitä etäosallistumismahdollisuuksia sitten perinteisen kokouksen rinnalla toteutetaan. Vielä kerrataan tämä, että vaatiiko siis etänä äänestäminen uuden lain mukaan sääntö- tai yhtiöjärjestysmuutoksen? Jos se on siis hybridikokous eli perinteisen kokouksen rinnalla, niin ei vaadita, mutta jos halutaan niin kuin puhdas etäkokous, niin silloin tosiaan pitää muuttaa yhtiöjärjestystä tai sääntöjä. Kyllä, eli nyt kun sääntöjä pitää muuttaa, jos halutaan etänä äänestää, jos se on puhdas etäkokous, niin mitä se edellyttää, että mitä yhtiön pitää tai organisaation huomioida ennen tätä varsinaista kokousta? Joo, meillä on tosiaan tämän lain voimaanpanosäännös mahdollistaa sen, että vuoden 2022 aikana tämä yhtiökokous, jossa muutetaan yhtiöjärjestystä tämän puhtaan etäkokouksen mahdollistamiseksi, voidaan pitää tämän äsken mainitsemani väliaikaisen lain mekanismin mukaisesti, eli voidaan tänä vuonna pitää vielä niin kuin puhdas etäkokous
jossa mahdollistetaan sitten etäkokousten järjestäminen vastaisuudessa. Muuten niin kuin tosiaan pitäisi esimerkiksi ensi keväästä alkaen tämä siirtyminen puhtaaseen etäkokoukseen vaatii, että pitää järjestää vielä perinteinen tai hybridikokous, jossa sitten päätetään yhteystyksen muutoksesta, mutta tämän vuoden aikana on vielä tavallaan tällainen helpotus tälle puhtaaseen etäkokoukseen siirtymiselle olemassa. Entäs sitten, mitäs lakimuutos, mitä se edellyttää etäkokouksessa, kun ollaan niin tunnistautumisen osalta? Joo, tämä on erittäin hyvä ja oikeastaan keskeisiä kysymyksiä tässä niin kuin, näiden etä- ja hybridikokousten jatkossa, tämä tunnistautuminen. Eli laki sinällään sanoo, että tunnistautuminen ja ääntenlaskenta pitää pystyä järjestämään perinteisiä yhtiökokouksia vastaavalla niin kuin, tavoin. Mitä tämä tarkoittaa, niin riippuu aika paljon yhtiöstä. Ei ole tarkoitettu, että esimerkiksi niin kuin pieni yksityinen yhtiö joutuisi käyttämään vahvaa pankkitunnistautumista tai vastaavaa, että siellä jos esimerkiksi tunnetaan henkilökohtaisesti osakkeenomistajat, niin voidaan toimia ihan jopa niin kuin kasvojen perusteella tapahtuvalla tunnistautumisella myös etänä, mutta on mahdollista sitä tarpeen mukaan edellyttää muutakin, ja tyypillisesti pörssiyhtiöissä tietenkin pyritään niin kuin varmistamaan henkilöllisyys niin kuin vielä luotettavammin, jolloin niin kuin voidaan käyttää vahvaa tunnistautumista. Siihen ei siis pakkoa, mutta että jos näin halutaan, se on sinällään mahdollista ja usein jopa suotavaa. Mutta sitten tämä tietenkin herättää kysymyksiä sitten etenkin kansainvälisissä suhteissa, että miten niin kuin ulkomaisia osakkeenomistajia, miten hallintarekisteröityjä osakkeenomistajia tunnistetaan, että sen niin kuin implementointi sitten tämän tunnistautumisen, niin se sisältää sitten teknisiä kysymyksiä. Hyvä. No mites nyt sitten, mikä on näkemyksesi, että miten suomalaiset organisaatiot on reagoinut tähän lain uudistukseen, että kuinka moni on jo huomioinut tulevaa ensi vuoden yhtiökokousta varten? Nämä muutosvaatimukset. Joo, siis tietenkin lähtökohtaisesti totta kai tämä on otettu suurella tyytyväisyydellä vastaan tämä mahdollisuus tähän hybridi- ja etäkokouksiin. Se on nykyaikaa ja koronan jälkeen paluuta vanhaan tuskin enää on. Eli niin kuin suhtautuminen positiivista. Käsittääkseni jotkut yhtiöt ovat jo niin kuin ennakoineet, esimerkiksi ovat pitäneet näitä niin kuin kokouksia, joissa on mahdollistettu tämä puhdas etäkokous jo nyt, mutta mun käsityksen mukaan niitä ei ole hirveän montaa. Jotkut ovat tähän ryhtyneet. Aika monet varmaan odottelevat ensi kevättä, varmaan varovasti lähtevät liikenteeseen, pitävät todennäköisesti ensi kevään yhtiökokouksen hybridikokouksen, joka siis ei vaadi mitään vielä välttämättä toimenpiteitä nyt tässä vaiheessa ja katsovat sitten, että miten se tavallaan hybridi toimii ja miettivät sitten sen perusteella tätä mahdollista puhdasta etäkokousta tulevaisuudessa. Mutta on tosiaan näitä yhtiöitä, jotka haluavat olla edelläkävijöitä ja lähtevät suoraan puhtaaseen etäkokoukseen. Näitäkin on. No, tästä on hyvä jatkaa, että miten näkisit, että minkälaisten yhtiöiden olisi hyvä nyt sitten tarjota tätä etäosallistumismahdollisuutta yhtiökokouksissa? Mun mielestäni oikeastaan kaikenlaisten yhtiöiden, joissa on enemmän kuin yksi osakkeenomistaja, niin kannattaa harkita tätä, että koska niin kuin sanoin, että pienessä yhtiössä se kynnys sen järjestämiseen ei ole kauhean suuri ja se kuitenkin helpottaa osakkeenomistajien osallistumista, se helpottaa sen niin kuin järjestelyjä, ei välttämättä tarvita niin suurta tilaa esimerkiksi, jos osallistutaan etänä, että vaikea nähdä, että juuri millekään yhtiölle olisi kauheasti haittaa tästä, että ainakaan harkittaisiin hybridin mahdollisuutta. Ja sitten tietenkin tämä puhdas etäkin voi olla monenlaisillekin yhtiölle hyvä mahdollisuus myös. Juuri näin. Otetaan vielä tähän, että miten näen, että keskeiset hyödyt, että miksi yhtiön tai organisaation olisi hyvä järjestää
etä-äänestämismahdollisuus tulevissa kokouksissa? Joo, tosiaan toi niin kun, ulkomaalaisten ja kauempaa Suomestakin olevien osakkeenomistajien osallistuminen helpottaminen on niin kun merkittävä asia. Tosiaan tämä niin kun isoissa yhtiöissä, jos on mahdollisesti tuhansia osakkeenomistajia, yhdistyksissä, jos on tuhansia jäseniä, niin ihan nämä tila-asiat helpottuu huomattavasti. Tällä että osa tai kaikki osallistuvat etänä kaikenlainen niin kuin osallistuminen ja osallistaminen helpottuu. Miten näet, onko hyvän hallintotavan mukaista ja nykypäivää vakavasti harkita tätä? Juu, että osakkeenomistajat pääsevät osallistumaan. Mun mielestä etänä. Ehdottomasti, että osakkeenomistajille tarjotaan helpompi mahdollisuus käyttää oikeuksiaan, joka tapahtuu yhtiökokouksissa, niin se on ehdottomasti, se on sekä nykypäivää että se on hyvä hallinto. No sitten vielä pähkinäkuoressa, mitkä on keskeiset huomioitavat tekijät, kun kokouksessa halutaan mahdollistaa äänestäminen etänä? Joo, tietenkin niin kun tämä tekniikan luotettavuus on keskeisessä roolissa, että näiden teknisten ratkaisujen pitää toimia. Tosiaan nämä jo mainitut tunnistautumiskysymykset ja sitten äänten lasku erilaisissa tilanteissa. Meillä on varmaan hyvin suuri osa yhtiöistä tulee käyttää erilaisia ennakkoäänestysmahdollisuuksia. Näiden ennakkoääntien äänien asianmukainen huomioiminen, sitten se itse kokouksessa tapahtuva äänestys, joka voi olla siis tämän ennakkoäänien niin kuin rinnalla siinä, että molemmat voit äänestää joko ennalta ja tai kokouksessa. Niiden äänten laskennan oikeellisuuden varmistaminen, etenkin jos sulla on vähänkään monimutkaisempia esimerkiksi äänileikkureita, moniääniosakkeita vastaavia, niin näiden niin kuin, tavallaan epätyypillisten tilanteiden huomioiminen, varautuminen kaikkeen, niin kuin itse juristina usein ajattelee, että pitää varautua tavallaan ongelmatilanteisiin, että silloin kun kaikki toimii suunnitellusti, niin ei ole ongelmaa, mutta hyvä juristi ja hyvä, niin kuin huolellisesti valmistautuva yhtiö niin kuin ottaa huomioon sen, että tietotekninen yhteys katkeaa tai tulee jotain vastaehdotuksia kokouksessa muuta, että nämä ei sitten aiheuta niin kuin hallitsemattomia tilanteita. Mm-hmm. No miten näkisit sitten, että mitkä tekijät tulisi huomioida, kun organisaatio valitsee tämmöistä sähköistä äänestysjärjestelmää? No siis varmaan tämä niin kuin toimivuus ja luotettavuus on varmaan niin kuin aivan keskeinen vähänkään isommassa yhtiössä, että asioiden pitää toimia totta kai sitten se niin kuin sen etenkin yhtiöissä, joissa on pienomistajia, jotka ovat luonnollisia henkilöitä tai niin sanottuja maallikkoita, niin sen järjestelmän käytön helppous sitten osallistujalle, että äänestäminen, osallistuminen, rekisteröityminen, että kaikki tämmöinen toimii helposti. Tietenkin kaikki niin kuin yleinen, niin kuin, kun puhutaan etäosallistumista, niin kaikki videokuvaukset, tämmöinen, että se näyttää visuaalisesti hyvältä on, ja totta kai kustannus myös on ihan realistisesti sanottu, että tietenkin silläkin on merkitystä. Hyvä. Kiitos Vesa todella. Tämä on tärkeä asia ja kiitos, että saimme kuulla todella asiantuntijan näkemyksen tähän uuteen osakeyhtiölain muutokseen. Kiitoksia.